katujengejä ei ole Helsingissä, ei ole Suomessa. Onko tämä ihan tavallista, että tällaista katuväkivaltaa tapahtuu? On. Oliko sinun nuoruudessasikin tällaista? Hei, 80-luvulla jo potkittiin mummoja. Eli ei tässä ole kerta kaikkiaan yhtään mitään uutta. Tämä on täysin normaali. Tämä on nyt vain jonkinnäköinen hysteriapiikki. Että niinku tavallaan jos ihmiset oikeasti yllättyy jostain tällaisesta, niin suosittelee avaamaan niitä sälekkaihtimia vähän ja katsoa pihalle. Tämä on tätä. Että jos tämä on yllätys, niin hyvä, että se on tullut nyt. Ja parikymmentä vuotta sitten, kun me oltiin junnuja, niin ihan oikeasti hommat oli raffimpia. Se, mikä on uutta ja uutta tässä ilmiössä, on se, että tässä käydään nyt aika rajua keskustelua sosiaalisessa mediassa. Tämä on sellainen asia, mihin ehkä nyt tässä pitää myöskin puuttua. Mitä näistä tekijöistä tiedetään? Välttämättä sellaista tukea vanhemmuutta ei siellä ole ollut niin kuin ehkä suurimmalla osalla muilla suomalaisperheillä. Eli tässä on osa maahanmuuttajataustaisia nuoria? No joo, en usko, että tämä on niin kuin kovin hedelmällinen keskustella maahanmuutosta tässä yhteydessä, mutta koska he ovat kaikki suomalaisia. Poliisi on tehnyt jo osansa, siinä on 20 eri nuorta ollut kiinni otettuna, jotkut on jouduttu jopa niin kuin vangitsemaan ja sen takia, että saadaan se rötöstelykierre poikki. Mutta nyt täytyy panostaa siihen, että nämä nuoret pääsevät takaisin niin sanottuun normaaliin elämään ja saavat sen tuen, mitä heille on annettavissa muiden viranomaisten ja järjestöjen kautta. Toki tietysti nämä uhrit on ensisijaisesti myöskin olettavissa. Tämä on mun mielestä myös tietynlaista äänenkäyttöä. Vaikka tämä on täysin ääliömäistä, niin se on kuitenkin äänenkäyttöä. Eli tämä on myös jollain sairaalla tavalla tietynlaista kommunikointia. Huomioon hakemista? No jonkin hakemista tavallaan, huomioon tai oman viitekehyksen tai oman pseudoheimon hyväksynnän hakemista ja hierarkiassa kipuamista, mitä tahansa. Eli ne tekee samaa periaatteessa kuin kaikki muut ihmiset, mutta se lähtöpremissi, millä ne toimii, on vain yksinkertaisesti sairas. Oliko tässä tämmöinen hakkausvideon matkinta? No ei meillä ole sellaista niin kuin motivaatiota tullut esiin noissa kuulustelussa. Helsingin turvattomuus ei ole lisääntynyt tämän ilmiön takia. Mitä isompi elintaso kuin luon, niistä raaemmaksi tuo väkivalta varmasti tulee muuttumaan ja se voi lisääntyäkin.